No niin. Eli tämä saarna-aihe koskee Galattalaiskirjan pääsanomaa. Ja pitemmittä puheitta, jos nyt pitäisi valikoida sieltä Galattalaiskirjeestä joku luku, niin voisi ottaa sen 3. luvun, mutta Galattalaiskirja on kokonaisuus. Et voi ottaa yhtä lukua vaan sieltä. Olisi hyvä, että sä kotona lukisit tämän koko kirjeen ja katsot, mitä Paavali kirjoittaa siinä kirjeessä. Mutta jotta me ymmärretään vähän tätä sanomaa, niin mennään näihin muistiinpanoihin, mitä mä oon laittanut tänne. Usko Jeesukseen pelastaa ja vanhurskauttaa ihmisen. Galattalaiskirjeen pääsanoma. Ihminen vanhurskautetaan yksin uskon kautta, ilman mitään omia tekoja tai ansioita. Mitä tarkoittaa sana julistaa vanhurskaaksi? Sana tarkoittaa tarkalleen sitä, että Jumala julistaa ihmisen olevan oikeanlaisessa suhteessa hänen kanssaan. Ihminen saa syntinsä anteeksi ja paikan Jumalan perheessä, ja Jumalan armo alkaa muuttamaan häntä. Kukaan ihminen ei voi saada Jumalan hyväksyntää noudattamalla Tooran, eli vaikka Raamatun näitä sanoja ja käskyjä. Sä et saa hyväksyntää sitä kautta. Eli lakia noudattaa, mikä on annettu meille ohjeeksi ja nuoraksi. Ihminen ei voi suorittamalla ikään kuin pitääkseen vahvaa itsekuria tai olemalla tarkka siinä, ettei tee väärin. Raamatun sanaa vastaan. Ihminen tulee yksin Jumalalle kelpaavaksi uskomalla Jeesukseen ja saa armosta pelastuksen. Synnit anteeksi. Näitä ei ansaita hurskailla moraaliteoilla tai vahvalla itsekurilla, vaan ihminen saa tämän kaiken lahjaksi yksin armosta. Sen tähden, mitä Jeesus on tehnyt ristillä. Tämä on selkeä. Ihmiset saavat Jumalan hyväksynä vain luottamalla siihen, mitä Jumala on tehnyt heidän puolestaan, eivät omin avuin. Eli uskosta Jeesukseen. Jeesus on ristillä kantanut meidän synnit ja elänyt täydellisen elämän ihmisenä, joka tuli taivaasta Jumalan poikana maan päälle pelastamaan ja täyttämään sen, mihin ihminen ei pystynyt. Ja siksi pelastus ja syntien anteeksi saaminen tapahtuu yksin Jeesuksen ristin sovitustyön kautta ja tähden. Ja se työ ainoastaan, kuuntele tarkkaan mitä tässä sanotaan, se työ ainoastaan kelpaa Isälle. Ja nyt mennään tähän vielä. Tähän työhön ei voi lisätä mitään omia tekoja lisäksi tai ottaa mitään pois. Sillä se on täydellinen. Se otetaan vain uskossa vastaan. Miksi Paavali joutui kirjoittaa tämän Galattalaiskirjeen? Minkä takia Paavali tulee niin raivon vallalla siellä, hyökkää sinne ja nuhtelee näitä, melkein vetelisi korville, jos voisi kuvailla näin. Sanoo, että voi te mielettömät, mitä teille on tapahtunut? Te olette niellyt väärän pullan, eli toisen evankeliumin. Ja nyt tätä pullaa ruvetaan hakkaa sieltä sisuksesta ulos. Pois hapate, kuunnelkaa. Ai et. Paavali kävi judaisteja vastaan, eli juutalaisia, jotka oli kääntyneet kristityiksi, mutta eivät luottaneet yksin Jumalan armoa pelastavan ei-juutalaisia kristittyjä. Tähän Paavali puuttui, koska judaistien opin mukaan ihmisten olisi tullut lisätä Jeesuksen ristintyön omia ihmisen tekoja, jotta voisi tulla Jumalan edessä täysin Jumalalle hyväksytyksi tai kelvatuksi. Mutta Paavali kirjoitti ja kumosi kaikki ihmisen pyrkimykset tulla omilla teoilla Jumalalle kelvatuksi. Ja sanoi galatalaisille, saitteko pyhän hengen lain teosta vai uskomalla Jeesukseen ja ottamalla hänet vastaan uskon kautta? Paavali ei kumoa sitä, etteikö armosta pelastettu pidä oikeanlaisesta elämästä kiinni ja muutu sisäisesti. Päinvastoin pyhä henki alkaa vaikuttaa armon kautta meissä muutosta. Mutta nyt jos mietitään omaa pelastusta, niin mä annan tämmöisen hyvin radikaali vertauskuvan. Muututtiinko me sillä tavalla, saatiinko me pyhänkin niin, että me rakennettiin kivistä alttari siihen, haettiin teurastamolta sonni tai lehmä, veettiin se siihen uhriksi syntien takia. Tämä on vertauskuva. Miettikää. Vai tapahtuuko niin, että
Jeesus tuli lähelle sinua. Alkoi vetää sinua puoleensa. Pyhä henki synnyttää ihmisessä uskon. Ei meistä ole kukaan tullut Jeesuksen luo. Jeesus haki sinut ja Jeesus haki minut. Jos sinä sanot, että sä oot tullut Jeesuksen luo, sä oot väärässä. Yksikään ihminen ei voi tulla Jumalan luo, kun ihminen on hengellisesti kuolleessa tilassa. Vaan ainoastaan Jumalan henki voi elvyttää ja vetää ihmistä puoleensa. Ja tämä on suurta armoa. Tämä sama Jumala, joka kuolee ristillä, ensin tulee taivaasta, missä silloin ihan hyvät oltavat. Ja se katsoo tätä meidän meininkiä täällä maan päällä, ajattelee, ei hyvänen aika. Jos ei näitä kavereita auta, niin ei näillä ole mitään mahdollista taivaaseen. Ja tässä tulee suuri rakkaus ja armo. Jeesus tuli taivaasta maan päälle, syntyi ihmiseksi, kantoi sinun ja minun synnit ristillä. Jos tämä ei ole rakkautta, niin mitä tämä on? Ja tässä armo tulee. Yksikään ihminen ei voi tulla Jumalalle kelpaavaksi suorittamaan lain vaatimia tekoja. Totta kai me pidetään Jumalan sanaa ja Jumalan lakia terveellä tavalla. Ja noudatetaan kaksoiskäskyä, rakasta lähimmäistä niin kuin itse. Jeesus sanoo sille, ei uskoa tekoa voi erottaa toisistaan. Mutta ei niillä teolla tulla kelvatuksi Jumalalle. Ainoastaan kun ihminen ottaa Jeesuksen Kristuksen vastaan, silloin sä kelpaat isälle. Koska sä periaatteessa vertauskohdassa, sä annat sun likaiset vaatteet pois sun päältä. Ja Jeesus antaa sulle hänen omat puhtaat valkeat vaatteet. Ja näissä vaatteissa lukee armo, Jumalan rakkaus, täydellinen hyväksyntä. Aatelkaa mikä maaperä kasvaa. Sun kasvuperä ei ole se, että teet virheen, niin sun piestään ja hakataan ja heitetään ulos mökiltä. Tällaisia me ajatellaan välillä, kun saatana tulee se, tee yksikin pieni virhe. Helvetin tuli palaa. No onko palannut? Jokainen meistä on varmaan tehnyt näitä virheitä, eikö ole? Ja tekee nimenomaan, laiminlyöntejä tulee. Saatte olla varma. Tässä tekstissäkin tulee. Mutta me saadaan kiittää, että me ollaan Jumalan pojan veren armon alla. Mä kun tein tätä saarnaa, niin mä rukoilin Jumalalta. Auta, että vois niin kuin galatalaisille piirtää Kristuksen ristiin naulittuna kaikkien eteen. Että miten tärkeä se uhri on. Mikä sen uhrin merkitys on meille. Meitä ei voi koskaan eroittaa tästä uhrista, kun me ollaan tultu kerran pelastukseen. Ja kun ihminen pysyy tässä uhrissa, niin ihminen pysyy pelastuksessa. Jeesuksen ulkopuolella ei ole pelastusta. Nyt kun ihminen on tullut uskoon, hyväksynyt Jeesuksen omaksi Jumalaksi, Herraksi ja pelastajaksi, alkaa Pyhä Henki tekemään työtä ihmisessä ja tuottamaan tervettä elämää. Muuten, Enska, onko tämä liian lujalla? Onko tämä liian lujalla? Ei silloinkaan, kun mä innostun. Okei, hyvä. Mä ajattelin, ettei ihmiset lähtee kuulo. Joo, pelastajaksi alkaa Pyhä Henki tekemään työtä ihmisessä ja tuottamaan tervettä elämää, hengen hedelmiä. Ihminen on yhtä Jumalan sanan kanssa ja pikkuhiljaa kasvaa ja muuttuu kasvaen armon alla, ei lain alla, missä on tuomio, vaan armon alla, missä ihmisen kasvu ei tapahdu pelosta käsin, että kun tekee virheen tai lankeaa, niin Jumala hylkäisi ihmisen. Ei näin. Tiitus 2:11-13. Jumalan armo on rakkaus ja tulee kasvu alustaksi. Uudesti syntymisen kautta tuleva Pyhä Henki auttaa ihmistä muuttumaan ja hylkäämään vanhan totutun itsekään syntielämän. Tämä on prosessi, mikä tapahtuu ihmisessä. Jumalan aikataulu, tämä prosessi synnyttää ihmisessä oikeanlaista hengen hedelmää, joka syntyy, kun ihminen elää arkisessa elämässä henkilökohtaisessa suhteessa Jeesuksen kanssa. Tiivistys. Katso kuva. Mitä? Ei mennä nyt siihen kuvaan, kun mä en muista mikä kuva se oli. Ai hyvänen aika. Vaikka lakia täyttämällä ihminen ei voinut tulla Jumalalle kelvatuksi, ei se tehnyt kuitenkaan laista mitätöntä tai huonoa, vaan päinvastoin se osoitti ihmiselle synnin. Eli mikä on väärin, ja samalla se näytti ei ihminen pystynyt koskaan täydellisesti sitä täyttämään. Ootko samaa mieltä? Sen rinnalla ihminen näkee itsensä epäonnistuneena, syntisenä Jumalan edessä, mutta sen tehtävänä onkin ajaa ihminen Jeesuksen luokse. Tunnustan, ettei itse pysty. Ja että hyväksyy sen, että Jeesus pystyi.
Ja tämän pitäisi saada ihmisen kiinni riippuvaiseen suhteeseen Jeesuksen kanssa. Tämä on lain yksi tehtävä, osoittaa, että ihminen selviää ilman Jeesusta. Kun ihminen alkaa riisua meitä, niin kuin Tuulakin puhui tuossa. Ei siinä jää enää mitään tekoja meille. Meille ei jää kuin yksin ainoastaan Jeesus. Ja tiedätkö, sen riisumisen tarkoitus onkin se, että ei jää mitään muuta kuin Kristus. Koska Kristuksesta ainoasta kumpuu aitoa Pyhän Hengen hedelmää, aitoa Pyhän Hengen tekoja. Kaikki muut teot, mitä me tehdään täällä, tai touhutaan, tai pyöritään jossain meiningeissä ilman Jeesusta, niillä ei ole mitään virkaa. Jatketaan matkaa. Nyt mennään, onneksi tämä on etennyt hyvin. Ainakin tähän asti. Eikä. Nyt mennään Jaakobin kirjeeseen, kun ollaan saatu perustaa vähän luotua tähän ja ymmärretään, että me ei voida ansaita Jumalan edessä tekojen kautta Jumalan hyväksyntää. Vaan ymmärretään, että me tullaan pelastetuksi, hyväksytyksi ja kelvatuksi vain armosta. Armo on sitä, että Jeesus on tehnyt kaikkensa meidän puolesta ja me otetaan vain se vastaan lahjana. Me ei yritetä maksaa sitä takaisin. Mutta mikä sitten on tämän armon ja sitten terveen tekemisen suhdanne? Sanoinko mä oikein? Joo. Uusia sanoja mullekin. Joku sanoi suhde. Suhde. Ja nyt jos me mennään Jaakobin kirjeen lukuun 2 ja jakeisiin 14-26. Mä en erikseen nyt lue tätä kohtaa, että voitan aikaa, mutta mä kerron, mitä se käsittelee. Jaakob kirjoittaa siinä uskosta, mikä on elävä, ja uskosta, mikä on kuollut. Ja käy läpi siinä erilaisia näitä vertauskuvia elävästä uskosta ja kuolleesta uskosta. Ja sanoo näin, että näytä sinä, periaatteessa näytä minulle sinun uskosi ilman tekoja. Niin minä näytän sinulle minun tekoini kautta minun uskoni. Mennään tähän vähän, mitä Jaakob tarkoittaa tällä. Jaakobin kirje, eli usko ilman tekoja on kuollut. Tässä Jaakob ei tarkoita tekoa, joilla ihminen tulisi Jumalalle kelvatuksi. Okei. Vaan nimenomaan pelastavan uskon hedelmä näkyy käytännön tekoina. Onko näin? Jotka ovat tuotosta terveestä uskosta, joka pysyy kiinni Jeesuksessa ja tuottaa Pyhän Hengen voimasta uskon tekoja. Jaakob tuo selkeästi esille kuolleen uskon hedelmän, joka näkyy uskovassa passiivisuutena, eli uskova on tullut välinpitämättömäksi tai laiskaksi huolehtimaan omasta hengellisestä elämästä tai lähimmäisistään, eikä enää ole aktiivinen etsimään ja toteuttamaan Jumalan tahtoa. Tällöin usko jää ikään kuin sille tasolle, että uskova kyllä uskoo Jeesukseen, mutta hengellinen elämä on alkanut kuolemaan, eli niin kuin Jaakob toteaa, riivaajatkin uskovat, mutta ei pelastu. Pelkkä pään sisäinen usko tai tietämys siitä, että Jeesus on Jumalan ainut poika ja pelastus, ei vielä pelasta ihmistä. Sillä mitä pelkoa saatanalla olisi uskovasta, joka tietää totuuden, mutta ei elä sen mukaan. Saatanakin uskoo ja tuntee Jeesuksen, mutta ei se sitä pelasta. Saatana hyväksyy tällaisen usko, missä totuus tiedetään, mutta ei ojentauduta sen mukaan. Vihollinen antaa tällaisen kristityn olla rauhassa, siitä ei ole sille haittaa. Tämän takia Jaakob tuokin esille elämän uskon hedelmän ja antaa kirjeen kautta ihmisten ymmärtää, että kristitty, joka on kiinni Jeesuksessa, ei voi jäädä mitenkään ilman tekoja. Ja tämä ei puhu taas pinnistelystä ja ponnistelusta ja suorittamisesta, vaan tämä tähtää koko ajan Kristukseen, Kristuksessa olemiseen ja Pyhän Hengen voimaan, joka alkaa vaikuttaa. Ja tietenkin myös terveeseen antautumiseen Jumalalle. Jotka Jumala vaikuttaa uskon ja Pyhän Hengen kautta. Jaakob oikeastaan sanoo,
että se on periaatteessa mahdotonta. Jaakob tuo kirjeessään esille, että on mahdotonta olla Kristuksessa ja on mahdotonta olla tuottamatta sen kautta hedelmää. Samalla kirjeessä käydään hyvin lyhyesti läpi, Jaakob tuomitsee ihmisten erottamisen toisistaan. Tai sen, että ihminen hyväksyy ja tuomitsee ihmisen erottamisen toistaan sillä tavalla, että ihminen hyväksyy ne ihmiset, joista olisi hänelle enemmän hyötyä kuin muista, tai etniseen taustaa katsoen. Jaakob sanoo myös, että jos joku istuu pakkasessa ilman takkia, ja ihminen toivottaa ja puhuu vain hurskaita sanoja tarvitsevalle ja toivottaa sille rauhaa, mutta ei anna apua, jos voi, niin se on myöskin kuollutta uskoa. Se on laiminlyöntejä. Näitä laiminlyöntöjä kaikille, mutta niin tulee myös muutos Jeesuksen kautta, ja tämä on armoa. Eli me nähdään, että Jaakob ei kirjoitakaan täällä siitä, että periaatteessa pelastut sun uskoen kautta, vaan Jaakob kirjoittaa siitä, kun sä kohtasit Kristuksen, niin kuin Galatalaiskin kirjoittaa, kun sä kohtasit ensimmäisen kerran Kristuksen ja sä pelastuit, oliko sun elämä sen jälkeen samanlainen? Ei ollut. Noniin, hyvä. Ei ollut, koska jotain olisi ollut pieni. Sitten olisi pitänyt sanoa, että uusi miitinki Kristuksen kanssa. Jes, ehdotan, kannatan. Ja nyt tämä vei mut miettimään kahta eri puuta. Kahta eri puuta, mitä evankeliumissa puhutaan. Yksi on Luukkaan evankeliumin 13. luvussa ja toinen on 2 kohtaa Markuksen evankeliumin 11. luvussa. Oliko se Matteuksen evankeliumi, en muista lukua enää. Mikä luku se olikaan? Se Matteuksen luku, se oli 21 ja jakeet 18-21. Ja täällä puhutaan näin. Kuunnelkaa, mä oon kirjoittanut ylös. Jeesus oli matkalla Jerusalemiin. Ja tällä matkalla Jeesus menee käymään sitten täällä, mikä se oli se temppeli, missä oli ne rahavaihtajat. Mikä se oli? Se oli se päätemppeli siellä, mä muistan, että nimi on päätemppeli, missä palvottiin Jumalaa. Ja sitten siellä oli se sisempi piha ja ulompi piha, ja sitten oli se kaikkein pyhin. Ja siellä oli sitten paikka, missä pakana kristityt saivat tulla palvomaan Jumalaa. No tietenkin ne oli vallannut sen pakanoiden paikan. Se oli täytetty kaiken maailman pöyvillä ja bisnesideoilla ja sitten ne kisko rahaa siellä, kun siellä sai vain tietyllä rahalla ostaa niitä uhrieläimiä. Niin ne ajatteli, kun eri paikoista maailmaan tuli ihmisiä, niin joutuu vaihtamaan rahaa siellä, niin ne käytti hyödyksi sen. Ajatteli, no laitetaan 10-kertainen hinta, että kun sä vaihdat rahaa, niin mä saan 1 eurosta, niin saa 200 euroa takaisin. Ne ei nyt ihan näin, mutta se periaate oli tämä. Eli toisin sanoen, kun Jeesus kävelee sinne ja alkaa näitä rahavaihtajien pöytiä kumoamaan maahan ja heittää niitä pois sieltä, Jumalan poika puhistaa sen paikan, sen temppelin. Ja se on vertauskuva tästä puusta, minkä luo Jeesus kävelee, kun sille tulee nälkä. Ja se katsoo sitä puuta ja siinä on lehtiä. Ja se on viikunapuu. Ja se kävelee tämän puun luokse ja on kattoo ja etsii hedelmää. Mutta ei löydä yhtään hedelmää siitä puusta. Ei yhden ainutta hedelmää. Viikunapuu oli semmoinen puu, kun se istutettiin. Se kasvoi ensin rauhassa 3 vuotta, ennen kuin se tuottaa se hedelmää. Mutta sen jälkeen se alkaa tuottaa 2 vuodessa hedelmää. Ja tässä lukee nyt selvästi, kun Jeesus menee sen viikunapuun luo, ei ollut vielä hedelmien aika. Mutta viikunapuu, kun alkaa tuottamaan lehtiä, niin se on merkki siitä, että varhaishedelmiä alkaa jo tulla. Viikunapuu on vertauskuva ikään kuin siitä temppelistä, joka oli ulkokultaista Jumalan palvelua. Sillä oli julkisivu, lehdet ja kaikki, mutta kun meni lähemmäksi katsomaan, niin se ei sisältänyt mitään. Se ei sisältänyt rakkautta Jumalaa, ei siellä ollut Jumalan palvontaa. Se oli kaikkea muuta kuin Jumalan palvontaa. Ja nyt mennään, hedelmätön viikunapuu kuvaa ihmistä, jolla on hengellisiä tekoja. Mutta puuttuu sisältö, eli yhteys Jeesukseen. Puun kiroaminen kuvasi Jeesuksen vihaavan sisällötöntä uskonnollista elämää. Tämmöinen elämä ei tuota oikeaa Jumalan mielestä hedelmää.
Toisin sanoen, jos joku sanoo elävänsä uskossa Jeesukseen, mutta ei elä uskoaan todeksi, niin kuin Jaakobin kirjekin sanoo, on sellainen ihminen kuin hedelmätön viikunapuu. Tämä puu voisi hyvin myös kuvata Sardeen seurakuntaa, joka sai sanoman Jeesukselta, sinulla on se nimi, että elät. Huomaa, hänellä oli nimi, julkisivu oli kunnossa. Siellä oli kaikkia niitä tehtäviä ja ylistyksiä, palvontaa, oli saarnamia, oli vaikka mitä. Sinulla on se nimi, että elät, mutta olet kuollut. Ja tämä paikka löytyy Ilmestyskirja 3. luvusta, jakeesta 1-3, joo. Hedelmätön viikunapuu näytti ulkoisesti, oli lehdet ja julkisivu kunnossa. Se täyttää ulkoapäin hengellisen elämän kriteerit, mutta ei tuota hedelmää suhteesta Jeesukseen. Ihminen voi tehdä tekoja, pyörittää kokouksia, tulla ylistää, olla pastori, vanhemmistoveli, evankelista, opettaja, profeetta, mitä näitä nyt on, kaikkia näitä virkoja. Osata ulkoa Raamatun, sanoa oikein kohtaa aamenen, tämä on vain ulkoista, ei kerro vielä hengellisen elämän hedelmästä. Näitä oli fariseuksillakin siihen aikaan, ja myös Sarden seurakunta oli muuttunut elävästä suhteesta kuolleeksi, hedelmättömäksi puuksi. Tähän tilaan joutuminen voi johtaa väsymyksestä, johon tulee hiipien pikkuhiljaa välinpitämättömyyttä, sanaa kohtaa tai suhteen vaalimista kohtaa. Sarden ongelma kenties oli vauraus ja mukavuus, jotka ajoi sen nukahtamaan ja kuolemaan. Mutta myös voi olla muitakin syitä. Esim. Fariseuksilla oli oman edun tavoittelu, oman kunnian pyytö, rahan ja rikkauden kartuttaminen, eli väärät motiivit. Motiivit kumpuaa yleensä sydämen asenteista tai rikkinäisistä tunteista. Yleensä Jeesus puhui kovasti fariseuksille, koska ne oli yleensä vastustamasta Jeesuksen toimintaa, syntisiä ja sairaita kohtaan, mitä Jeesus teki. Ja myös Jeesus monesti paljasti näiden fariseusten sydämen suhdanteen Jumalaa kohtaan, ettei se ollut aito, mistä olisi tullut löytyä laupeus, rakkaus, syntisiä ihmisiä kohtaan. Mutta päinvastoin heillä oli tärkeämpi uhri, joka perustui heidän itsensä ulkonaisen Jumalan palvelukseen, eli hurskaalta näyttävältä ja pyhiltä näyttävältä toiminnalta, jolla haettiin kunniaa ja kiitosta ympäriltä olevilta ihmisiltä. Ajatelkaa. Ihminen voi tekeytyä hurskaaksi ja piiloutua tämmöisen uskonnollisen elämän taakse. Se on sama asia kuin puu, jossa oli lehdet, mutta ei elämää. Eli ei hedelmiä. Laupeus ja armollisuus puuttui lakihenkisiltä fariseuksilta, koska ei ollut suhdetta Jumalaan. Ihminen alkaa muuttumaan ulkokultaessa Jumalan palveluksen lakihenkiseksi tai välinpitämättömäksi, koska ei ole enää sitä, mitä oli alussa, kun ihminen kohtasi Jeesuksen. Puuttuu rakkaus, eikä tule Pyhän Hengen kautta enää sitä uudistumista. Ihminen alkaa vaikuttamaan, Pyhä Henki alkaa vaikuttamaan hedelmää ihmisessä, kun ihminen viettää aikaa Jumalan seurassa. Tuossa aikaisemmin Jari puhui Matteuksen evankeliumista siitä, oliko se 7. luku. Ja Jeesushan puhuu siellä, että uskoa ja tekoa ei voida erottaa toisistaan, vaikka tekojen kautta ihminen ei pelastu. Mutta Jeesus opettaa tässä viikunapuun vertauksessakin, että terve usko, joka on kiinnittynyt Kristukseen, se alkaa tuottaa jollain tasolla hedelmää. Sama asia, kun Paavali puhuu näille galattalaisille, jotka yritti suorittaa ja sanoi, että kun te saitte Kristuksen ja otitte uskossa vastaan sen, niin te saitte Pyhän Hengen. Ette te ollut silloin mitään täydellisiä. Te olitte ihan, tai mä olin ainakin tuolla kadulla. Ja silloin kun Jumala ilmestyi mulle, niin mä olin linnassa. Ne ei ollut hirveitä kriteereitä. Kyllä minä olen paremmin. Kato herra, kato. Et sieltä Jumalan poika haki minut. Mutta se rakkaus alkoi vaikuttaa. Ja kun mä mietin Galattalaiskirjan sanomaa, että rakkaus ja armo alkaa vaikuttaa, niin mä huomasin omassa elämässä, että niinhän tämä olikin. Kun mä kohtasin siellä sellisen Jeesuksen ja kohtasin siellä Jumalan rakkauden ja armo, niin mulla tuli valtava halu pitää nuo sanat. Tauta armissa, jos joku olisi tullut sanomaan ennen sitä rakkautta, pidän näin. Olisin lyönyt Raamatulle, että pidä itse.
Mutta kun mä kohtasin sen Kristuksen, joka rakasti minua, mä sanoin, kyllä mä haluan muuttua. Siinä on ero. Ei se ole enää vaatimus, että sun pitää muuttua. Mä haluan muuttua tämmöiseksi. Ja mitä enemmän mä tutkin Jumalan poikaa Raamatusta. Mä en ole koskaan nähnyt semmoista miestä. En ikinä. Ja kun mä näin sen nöyryyden, mikä vaikutti Jumalan pois, se puhutteli mua. Mä kirjoitin tämmöisen pinkan ihmiselle anteeksi pyyntöjä. Ajatelkaa tämmöinen pinkka. Niin, tosissaan. Siellä oli joku ihminen näytellyt yhtä mun kirjettä Keravan vanki. Kato, en olisi ikinä uskonut, että tämä mies pyytää häneltä anteeksi. Mutta se pyyti, tässä on se kirje. Mutta tätä saa aikaa Jumalan poika. Ennen kuin jatketaan vielä, niin mä tuon vielä yhden vertauksen tässä esille. Ja tämä on toinen viikunapuu. Luukkaan evankeliumin luvussa 13, jossa on tämmöinen viikunapuu, joka oli ollut siellä 3 vuotta. Ja sitten sitä oli sen 3 vuoden jälkeen vielä erikseen käytiin katsomassa, tuottaako se hedelmää. Eli noin 6 vuotta se oli ollut siellä puutarhassa. Ja jokainen nyt ymmärtää, jos puu on puutarhassa, niin se ei ole joku villipuu tuolla, vaan se on istutettu puu sinne, eli sillä on annettu kaikki täydelliset mahdollisuudet tuottaa hedelmää. Eikö? Nyt jos ette sano aamen tai jotakin. Niin. No niin. Onko tämä jotain sama lappu, mikä oli äsken? Tilpi, tappi, Tom. Luukkaan evankeliumi 13. Jeesus ei tule kirveellä leikkaamaan puuta. Amen. Vaan hoitamaan armolla ja rakkaudella, kuin sanoi Jesaja 42, 1 ja 3. Ennen kuin jatketaan tästä, mä luen nopeetaan Jesajan 42 ja 1 ja 3. Ja katsotaan, mitä täällä puhutaan Jumalan pojasta ja Jumalan pojan luonteesta tämmöistä rikkinäistä ja pientä ihmistä kohtaan. Varsinkin heikkoa ihmistä kohtaan. Katso minun palveni, jota minä tuen, tässä puhutaan Jeesuksesta. Minun valittuni, johon minun sieluni mielistyi. Minä olen pannut henkeni häneen. Hän levittää kansakuntiin oikeuden. Ei hän huuda, eikä korota ääntään, ei anna sen kuulua kaduilla. Kuuntele nämä seuraavat sanat. Särjettyä ruokoa hän ei muserra. Suitsevasta kynttilän sydäntä hän ei sammuta. Hän levittää oikeutta uskollisesti. Tämä Raamatun paikka on täydellinen vertauskuva tähän Luukkaan evankeliumin puun hoitamiseen. Ja kun me mennään tähän puun hoitamiseen ja katsotaan, miten puutarhuri vastaa sille, mikä se on, puutarhan omistajalle, kun puutarhan omistaja on etsinyt hedelmää, katsoo, ei tämä tuota mitään hedelmää, hakkaa se pois. Ja sitten tulee sanoma, ei älä hakkaa sitä vielä, anna vielä 1 vuosi aikaa. Minä teen todellisuudessa kaikkeni, jotta tämä puu tuottaisi sen hedelmän, mitä sinä haluat ja mitä sinä etsit siitä. Tämä on Jumalan luonne meitä kohtaan. Jeesus ei tule kirveellä leikkaamaan puuta, vaan hoitamaan armolla ja rakkaudella, kuin sanoi Jesaja 42, niin kuin äsken luettiin. Viikunapuu oli istutettu viinitarhaa, joka on erinomainen kasvupaikka viikunapuulle. Puu oli ollut tarhassa noin 6 vuotta ainakin. Kuitenkaan hyvästä maaperästä huolimatta se ei ollut tuottanut hedelmää, joten sanoma puun repimisestä pois ja puutarhurin vastauksesta anoa sille vielä 1 vuoden armon aikaa kuvaa aikaa, joka annetaan armosta parannuksen tekoa varten. Sillä puu kuvaa minulle ihmistä, joka tulee uskoa tai on ollut jo jonkin aikaa. Ja viinitarha kuvaa minulle Kristuksen sovitustyötä, jonka vastaanottamalla ihminen saa pyhän hengen ja uudesti syntyy ja pystyy lähtemään tuottamaan Jumalan valtakunnan mukaista hedelmää. Kyse ei ole tässä tietyn tyyppisestä ihmisestä eikä kivuista tai vaurioista, vaan jokainen, joka ottaa Jeesuksen sydämessä vastaan, saa voiman tulla Jumalan lapseksi. Kuitenkin tässä on kyse parannuksen teosta ja Jumalan hyvän työn vastaanottamisesta. Lähtökohtana Jeesus ei tule tässä pelottelemaan, vaan tekemään työtä ihmisessä ja näkemään rakkaudessaan vaivaa, että ihminen suostuisi tuottamaan sitä hedelmää, mikä on lähtöisin Jeesuksesta.
Sovitustyö kuvaa sitä rakkautta, millä puutarhuri hoiti puuta. Ja myös erilaiset muut tyylit ja tavat, joilla Herra pyrkii vetää ihmistä parannukseen tai ohjaa ja johdattaa. Jumalan sana ja sitten voi olla ihan profetaalisia ilmoituksiakin. Kuitenkin Jeesus on tehnyt kaikkensa meidän eteen ja vielä tekee, jotta tuotamme hedelmää. Hän rakastaa omiaan. Tämä on lähtökohta. Puun hedelmättömyys ei johtunut puutarhurista, vaan ihmisestä. Eli tämä on vertauskuva sitten, että se puun hedelmättömyys ei johtunut siitä, että Jumala ei olisi hoitanut tai antanut edellytyksiä sille. Jollei nöyry ja suostu tekemään parannusta, niin ei voi tuottaa hedelmää. Vika ei ole silloin Jumalan, vaan ihmisessä, joka ei pakosti suostu Jumalan mielenmukaiseen elämään ja lähtee siitä kasvamaan hedelmää olemalla kiinni Jeesuksessa. Ja siitä kautta pelastuksessa. Tämä on ihmisen oma valinta, mutta Jumala on valmis kaikkensa tekemään, jotta ihminen tuottaisi tämän hedelmän. Huomaatteko? Se ei, kun Jeesus on kuollut ristillä meidän puolesta ja antaa jokaisen, joka tulee Jumalan omaksi, antaa pyhän hengen sun sisimpään. Sitä suurempaa voimaa ei ole olemassakaan. Samalla voimalla luotiin maa. Niin miten mä voin mennä Jumalalle? Ei musta voi, ei Jumala, en mä pysty tuottamaan tuota hedelmää. Kyllä sä pystyt ja minä pystyn tuottamaan sitä hedelmää, kun Jumala asuu meissä hengen ja uskon kautta. Puu kuvaa parannuksen teon välttämättömyyttä. Ja nytten tämä voi kuulostaa vähän paradoksiselta, eli semmoiselta sieltä, täältä ja tuolta semmoinen Paavalin kirjeen tyyppiset, mitä mä nyt selitän. Mutta se pointti on tämä, mä sanoin etukäteen, ilman Kristusta ei ole yhtään mitään. Kuunnelkaa tätä. Puu kuvaa parannuksen teon välttämättömyyttä, sillä ilman parannuksen tekoa on mahdotonta lähteä seuraamaan ja ottamaan Jeesus vastaan. Kun ihminen tekee parannuksen ja tulee Jeesuksen ristin juurelle ja saa syntinsä anteeksi ja lähtee kasvamaan tämän kautta pois siitä synnistä kautta syntisistä elämäntavoista, ei ole kertaluontoinen asia. Se on prosessi. Ihminen ei saa tästä jotakin sulkaa hattuunsa, kun hän tekee parannuksen. Eli vääränlaista ylpeyden aihetta. Eikä ihminen pelastu tekemällä parannusta. Nyt kuunnelkaa tarkkaan. Tällä tarkoitan sitä, että parannuksen tekokin ilman Jeesusta on vain ulkoista itsensä parantelua. Mutta kun Jumala on kiinnittänyt pelastuksen Jeesukseen, niin pelastuu Jeesuksen uhrin kautta ja parannuksen teko onkin pysymistä Jeesuksen uhrissa. Eli Jumalan pojan uhri on kertakaikkinen uhri. Ja silloin kun ihminen tekee parannusta, niin se pysyy kiinni Jeesuksessa ja sen kautta pelastuksessa. Tälle ihminen saa synnit anteeksi ja vain tämä uhri riittää isälle. Jos tätä uhria ei olisi ollut, kuuntele vielä. Jos tätä uhria ei olisi ollut meidän puolesta ristillä, ei olisi mitään paikkaa, minne mennä tekee parannusta. Siksi parannuksen tekokin on kiinnitetty Jeesuksen ristin työhön, jossa ihminen saa ainoastaan synnit anteeksi. Näin Jeesus antaa myös parannuksen teille oikean ja ainoan merkityksen. Oletko samaa mieltä? Huomaatteko? Näillä sanoilla meidät riisutaan niin pieniksi Jumalan pojan ja risti- ja sovitustyön edessä, ettei jää mitään muuta mahdollisuutta kuin ottaa Kristuksen ja armon kautta vastaan se hyvä. Mutta tämä hyvä lähtee tuottamaan hedelmää. Ja nyt ennen kuin menee pitkälle, näen jo pieniä huokauksia, viimeinen kohta. Mutta en kiviä kenenkään kädessä onneksi. Ja nytten, tämä on viimeinen. Mutta on hyvä, nämä kiteytyy kaikki kiinni tässä viimeisessä kohdassa. Nyt mennään hebrealaiskirje luku 11. Hyvä, siellä jo tiedetään, mistä puhutaan. Kun etukäteen kuuluu aamenia. Ja mä luen nämä ensimmäiset 3 jaetta vaan tästä. Tässä Raamattu määrittelee, mitä on oikea terve usko. Mutta usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan. Huomaa toinen sana. Ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Sillä sen kautta saivat vanhat todistuksen. Uskon kautta me ymmärrämme, että maailma on rakennettu Jumalan sanalla niin, että se mikä nähdään ei ole syntynyt näkyväisestä. Ja nytten avataan vähän tätä. Tämä voi olla vähän teologista tekstiä, tai tämä oli ainakin mulle rankan teologista tekstiä, mutta teille tämä voi olla ihan semmoista selvää tekstiä. Mun pää oli vähän se, että mitä tämä on, mutta laitetaan nyt ylös, kun Herra halusta.
Mä oon käyttänyt tässä nomuvia ja kommentaaria. Miten aito usko toimii ja näkyy Raamatun mukaan? Tässä juuri näissä jakeissa määritellään usko ja mitä se on. Se ei ole mikään olettamus sellaista, mistä ei olla aivan varmoja. Se on jotakin ehdotonta ja varmaa. Juuri tällainen usko johtaa tässä kuvattuun pelastukseen. Tämän uskon kautta ihminen kestää ja pelastuu. Se on luottamusta Jumalan lupauksiin ja varmuutta näkymättömien todellisuudesta. Todisteena tästä näkymättömästä todellisuudesta on näkyvä maailma. Usko antaa ymmärrystä, eli ymmärrämme uskon kautta. Kukaan ei ollut paikalla, kun Jumala loi maailman. Vai oliko? No niin. Ja meiltä on salattu, miten hän sen teki. Uskon kautta kuitenkin ymmärrämme luomisen tapahtuneen Jumalan sanan voimalla, Jumalan kaikkivaltiasta tahdosta. Usko on Jumalan vaikuttamaa ja Jumalasta syntyvää. Se on lahja. Sitä ei saada aikaa omin voimin tai ponnistelun, vaan se synnyttää Pyhä Henki ja ylläpitää sitä. Ilman uskoa on mahdotonta olla kelvollinen Jumalalle. Joka tulee Jumalan luo, täytyy uskoa, että Jumala on. Ja että Jumala palkitsee, jotka häntä etsivät. Ollakseen otollinen Jumala tulee etsiä häntä. Mutta kuinka joku voi etsiä, ellei usko, että Jumala on? Eli Jumalan etsiminen tarkoittaa elävän persoonan luokse tulemista, eli Jeesuksen luokse. Kun katsomme listaa seuraavista jakeista, näemme selvästi, miten usko vaikutti yhdessä tekojen kanssa. Se ei jäänyt vain teoreettiseksi opiksi, vaan näkyi selvästi käytännössä heidän elämässä. Abraham lähti uskossa tuntemattomaan, jätti tutun ja turvallisen paikan, koska oli uskon kautta kuulijainen Jumalalle. Noa rakensi kuivalle maalle arkkia, uskoi sanan tulvasta, vaikka siihen aikaan ei ollut vielä kertaakaan satanut vettä. Ja kuuliaisuus näkyi vahvana, kun mies rakensi perheen kanssa arkkia 120 vuotta. Siinä on monta ajatusta ja vihollisen hyökkäystä kerennyt tulla. Vielä myös Gideon, pelkuri, joka oli Jumalan hoidettavana, jotta sai rohkeutta toteuttaa Jumalan tahdon. Ja oli Jumalalle kuulijainen ja taisteli 300 miehen armeijalla joukkoa vastaan, jota oli niin paljon, ettei voitu laskea niin pitkälle kuin silmä kantoi. Usko, joka on kiinnittynyt Jeesukseen, tuottaa Pyhän Hengen voiman kautta Jeesuksen mielen ja opetuksen mukaista hedelmää. Tämmöinen ihminen on sitoutunut Jumalan sanan opetuksiin ja pyrkii noudattamaan sitä. Tähän sisältyy pyhitys ja kilvoittelu. Hetkellisesti me katsotaan lyhyesti, mitä se on se pyhitys ja kilvoittelu. Ja täällä lukee näin. Pyhitys, Jumalan tekemä muutos meissä. Samalla kun ihminen kilvoittelee, varsinaisen sisäisen muutoksen tekee Jumala. Tätä kutsutaan pyhitykseksi. Jumalan työ. Paavali kirjoittaa, rauhan Jumala itse pyhittäköön teidät kokonaan. Ensimmäinen kirje Tessalonikalaisille 5. luku ja 23. Pyhitys on prosessi, jossa Pyhä Henki muuttaa ihmisen luonnetta ja haluja ajattelutapaa Kristuksen kaltaiseksi. Yhteistyö, kuuntele. Mä oon kuullut monta kertaa, kun joku sanoo, hengen hedelmä syntyy automaattisesti. Kuka on muuttunut robotiksi täällä? Kuka on muuttunut robotti? Hengen hedelmän lähde on Kristus ja Pyhä Henki. Ja se ottaa vaikutukseen, vaikuttaa tahtomista ja tekemistä, mutta se ei tee susta pakoomasta orjaa, koska Kristus ei ketään pakota niin kuin Hitleri. Hän ei ole Hitleri. Hän on täynnä rakkautta, armoa, siihen kuuluu vapaa tahto. Eli suostuminen, nöyrtyminen ja antautuminen toteuttaa sitä, mitä Jumala puhuu. Yhteistyö, se on luonteeltaan Jumalan vaikuttamaa, niin kuin äsken puhuttiin. Jumala antaa tahtomisen ja tekemisen, ihminen suostuu siihen kuuliaisuudessa. Pyhityksen lopputuloksena ihmisessä alkaa kypsyä ne aidot hengen hedelmät. Rakkaus, silloin rauha, jota Jeesus meissä etsii. Ja kuuliaisuus Jumalan tahtoa vastaan. Ei kun Jumalan tahdon mukaan. Testasin teitä. Ennen kuin tämä saarna lähti liikkeelle, mulla on hyvin lyhyt teksti vielä tässä. Ja jotenkin tämän saarnan aikana, kun mä rakensin tätä, mulla on ollut tosi vahvasti mielessä ihminen, joka haluaa suorittaa ja tulla kelvatuksi tai hyväksytyksi Jumalalle pitämällä Jumalan sanan. Ihminen ajaa itseensä silloin loppuun. Sä yrität koko ajan, se on semmoinen niin kuin pyöreä ympyrä, missä juokset ympärissä. Sä yrität ja sun rikkinäinen tunne sanoo, että sä et kelpaa tai riitä. Ja huomaatko se kun sanoo sulle, että se ei riitä, niin se rikkinäinen tunne lyö sua ruoskalla selkää ja laittaa sua ajamaan koko ajan lisää tekemään. Jumalan poika ei ole tämmöinen. Mun elämässä oli tilanne.
jolloin mut ajettiin hiljaiseen tilaan. Mulle ei annettu mitään tehtäviä. Ja mä olin tottunut siihen, että joka päivä Jumala jollain tavalla puhui tai osoitti mulle, ketä autetaan, mitä tehdään tai missä ollaan. Mutta kun tämä tila tuli mun elämään, se kesti melkein noin vuoden. Ja aina kun se rikkinäinen tunne tuli mun sisälle ja rupesi määrittelemään mun Jumalan lapsen asemaa, että hyväksyykö Jeesus mut, kun mä en edes tee mitään, niin Jumalan sana nousi aina mun mieleen, hyväksyy, koska vain usko riittää. Ja koska vain uskon kautta Jumala hyväksyy sut. Olisi ollut eri asia, jos Jumala olisi sanonut mulle jotain, tai olisi ollut jotain Jumalan niin kuin Raamatun sanan vastaisia asioita, ja niistä lähtee kasvaa ulos. Tässä ei ole kysymys siitä, vaan mä ajattelin, että mikä tämä tunne on, ja sieltä tuli nousu riittämättömyyden tunne, pelko siitä, että Jumala ei hyväksy mua ja hylkää mut, mutta nämä tunteetkin Jumala alkoi parantamaan, kun mä otin Jumalan sanan. Mä jouduin itse tekemään sen, ja mä en tiedä miten te teette sen, jos jollakin on tämmöistä tunteita. Minä joudun sen tekemään näin, mä sanon, Leiffi, Jumala ei hyväksy sun tekojen tähden sua. Sä voit olla tänään tässä, kiittää Jeesusta, että hän on ristillä ollut sun puolesta, ja tämä riittää. Ja tiedätkö, sitä kautta lähti se parantuminen siitä rikkinäisyydestä tunteista. Ja se tunne alkoi parantua, ja mua kiinnitettiin syvemmälle tähän sovitustyöhön. Aamen. Ja ei tämä vielä yksi pieni juttu. Kun puhuttiin siitä ensirakkaudesta ja siitä suorittamisesta, mä haluan lukea tämän lyhyesti. Ensiajan teot eivät tarkoita sitä, että uupuneen pitäisi alkaa juosta vielä kovempaa ja tehdä enemmän seurakuntatyötä. Päinvastoin se tarkoittaa palaamista siihen pisteeseen, jossa Jeesus tekee ja ihminen vastaanottaa. Sä et voi antaa, mitä sulle ei ole. Alussa kristitty vain ihmetteli sitä, miten suuri Jumalan armo on ja miten Jeesuksen uhri riittää hänelle. Parannus on tässä kohdassa suorittamisen lopettamista. Lepäämistä Jeesuksen rakkaudessa ja sen muistamista, että pelastus on lahja. Mä haluan lopettaa tähän ja voinko mä rukoilla tähän loppuun? Noustaan kaikki.